Nyt päästään sieltä yksinäinen IFK-hyökkäjä tulemaan. Kiekko jälleen syvälle päätyy. Molemmat joukkueet siltä käyttävät vähän vaihtoonsa. Pieni sekaannus tulee siellä Ilveksen maalin takana. Anni Keisala jalkojen välistä lipuu kiekko sitten maaliin. Ja ajassa 2:10 IFK siirtyy tässä ottelussa 0-1 johtoon. Ilves hiukan tuolla huolimattomasti käsittelee kiekkoa oman maalin takana. Siellä on tulee aloitusta sitten napsaamaan. Voittaakin aloituksen. Hyvä laukaus menee ja se yllättää Sanni Aholan. Ilves tasoittaa tämän ottelun. Ja tässä jos kävi IFK-maalissa pieni tuuri siinä, niin kyllä on tämäkin. Täytyy sanoa, että onnetar oli nyt tässä kohtaa Ilveksen puolella kyllä vahvasti. Anna Juutilainen voittaa aloituksen. Hietaharju olisi päässyt hyvältä paikalta laukomaan, mutta viskatti viekoon, kun ei osu kiekkoon. IFK tulee 2-1. Laukaus itse siellä. Kiekko on pelattavana ja ei pysty Juhana Siira sitä estämään. Näin IFK siirtyy uudestaan johtoon. Se on ranskalaishyökkäjä Emmanuel Passard, joka pääsee irtokiekosta iskemään IFK uudestaan johtoon. Oma maali ja Lehtinimi toimittaa kiekkoa maalille. Siellä on pelaajia. Kymmenkunta suurin piirtein maalin edellä ja edelleen kiekko pelattavissa ja nyt nostaa Ilveskin oman irtokiekkonsa sisään ja ajassa 54-12 Ilves tasoittaa tämän pelin. Jenna Suokko siinä meinaa kompuroida vähän päätuomarin Nurmen kanssa. Toimittaa kiekon päätyyn. Kulhuoppi siirtää siihen maalin eteen. Jenna Suokko tulee ristulle ja pystyy pistämään kiekon lopulta maaliin. Ilves voittaa tämän ottelun. Oltuaan lähes koko ottelun tappiolla.